näin. Tällä kertaa me ollaankin sitten tekemässä täällä efektinurkassa vähän tämmöistä musiikkivideoa. Tästä pitäisi tulla semmoinen nopeasti toteutettava, I've heard that one before, niin kuin, kätevä, kivan näköinen pikku efektivideo, jossa Janne tässä soittaa kaikki soittimet niin kuin, tavallaan yhdellä kuvauksella. Mulla on tässä tämmöinen Ronin S-jalusta, mitä mä pystyn ohjaamaan niin kuin puhelimella tai sitten ohjelmoimaan sinne liikkeitä. Ja sillä mä pyörittelen ympäri tätä huonetta ja Janne on sitten täällä niin kuin joka nurkassa. Nyt me tultiin tänään, meillä on huomenna kuvaus ja tänään me tultiin tähän pistää nyt sitten säätää vähän kameraa ja tsekkaa näitä asemointeja ja pistää valoja pystyyn, mutta niin kuin, katsotaan taas mitä tästä tulee. Jes, nyt meillä pyörii täällä testiversio. Meillä kamera pyörii tuossa keskellä ja musa soi ja kaikkee. Valot ei vilku, mutta melkein. Nyt meillä on setupi huomiselle valmiina. Kaiken pitäisi olla just niin, että kun tullaan tänne, niin voidaan niin kuin aika nopeasti pistää valot päälle ja ruveta kuvailemaan. Ja sitten me ollaankin ihan just valmiita jo. Ei niissä kuvauksissa yleensä mene kauhean kauan. Mutta kuitenkin, kuten varmaan monet teistä tarkkasinnoisista huomasi, niin tämä on tuttu paikka. Tässä huoneessa on nimittäin kuvattu juhlajätkien Sargon-jakson green screenit. Green screen oli tuolla seinällä. Mä laitan tähän kuvan, jos mulla löydän jotain valokuvia noista sessioista. Ja sitten musiikkivideo Masterstrokeille kuvattiin samassa green screenissä samalla viikolla tai jotain. Joo, ja täällä on kuvattu paljon musiikkivideoita ja paljon muutakin, niin tää on tämmönen historiallinen paikka. Mutta nyt jatkamme huomenna. Vai miten? Ei kun se on kato just näin. Siellä Janne vetää matskua purkkiin. Kamera tuossa kääntyilee ja tää menee niin, että me otetaan joka soittajasta oma klippi ja sit tietokoneella yhdistellään ne. Tulee kova. Kyllä tehtiin hommia tässä nyt ja vaikka tuo jalusta pikkusen meille kenkkuili, niin me silti suoriuduttiin loppuun asti. Nyt alkaa olemaan kamat tässä kasassa ja kannellaan ne tästä sitten kotiopäin ja päästään sitten sinne editointiin ja efektipuolelle. Kuulemma vähän luvattu ylimääräisiä raitojakin, että saadaan tähän vähän ehkä tutun näköisiä naamoja mukaan muitakin kuin kun minä. Niin. Niin, aivan, niin. Totta. Niin. Hyvä, odotetaan sitä. No niin, nyt on saavuttu tänne edittiin ja kuten niin moni muukin tällä keväällä 2020, niin minä olen myös siirtynyt kotitoimistoon. Sain vuokrattua hyvin edullisesti tästä poikani huoneesta tämmöisen mukavan työtilan. Ja täällä sitä on nyt sitten tehty töitä ja harrastuksia kaikkea. Ja nyt mulla on siis tuossa koneella kaikki matskut, sitä oli noin 43 gigaa. Ja kaikkien eri soittajien raidat, plus sitten kaikki raidat, mitä me saatiin Popedalta, tai Popedan jätkiltä. Siinä tuli kaiken näköistä nämä mun matskut tuli 4K:na, mutta suurin osa noista kaikista muista matskuista niin on erilaisia, eri puhelimilla kuvattu, koska kaikkihan nyt niin kuin eristäytyi kuvaamaan ihan itsekseen näitä omia pätkiään ja me ei käyty sinänsä niin kuin kuvaamassa ketään muuta. Tämä on sinänsä aika hauska tämmöinen sosiaalisen eristäytymisen musiikkivideo myös tämäkin. Näitähän on nyt näkynyt aika paljonkin netissä. Enkä ihmettele miksi, koska kyllä tämä on tavallaan aika luovaa aikaa ainakin itselleen. Hyvä, mutta nyt mulla on matskut tuossa, mä rupeen pistämään niitä päällekkäin ja synkkaamaan niitä ja mä otan ruutukaappausta, kerron teille sitten siinä samalla, että mitä mä teen. Ja tässä voi mennä hetki, joten pysykääs mukana. Okei, eli homma alkaa tietysti sillä, että
nämä kuvatut raidat tuodaan tuonne Premiereen ja pistetään päällekkäin. Ja mä aika synkkaan ne sillä lailla, että mä valittiin sieltä alusta jonkun rummunlyönnin, jonka mä sitten otin kaikista siihen alkuun, niin sitten sain ne tavallaan oikealle kohdalle. Ja mä rupean pätkiin niistä pätkiä, että milloin ketään ei näy siinä, niin ne pätkät mä otan suotta pois sieltä. Ja mä kasaan niistä tämmösen, siihen tuli tommonen 6, 7, 8, 10 kunta raitaa, kun siellä on pari ottoa joistain kitaroista ja muista. Niin sitten kun ne on pistetty päällekkäin, niin mä menin tuonne After Effectsiin nyt ja nyt mä rupean sitten miettimään noita maskeja siihen, että aina kun siinä soittaja vaihtuu, niin sen väli pitää maskata, sen kuvan pitää vaihtua siihen toiseen kuvaan sitten sillä lailla huomaamatta. Ja se mitä mä tuossa aiemmin sanoin, että oli vähän ongelmia sen jalustan kanssa, niin siinä on se, että kun meillä oli eri korkeuksilla näitä soittajia, kun rumpali istuu ja muut soittajat niin seisoo, ja toi on aika ahdas huone, niin meidän piti nostaa ja laskea sitä kameraa samalla, kun se kääntyy. Niin se ei ihan tasaisesti sitä nostoa tehnyt, ja se ei tehnyt sitä joka kerta aina ihan samassa kohtaa. Ja tämän lisäksi sitten, kun se pääsi sinne viimeiseen keyframeen, niin aina sinne niin tavallaan sen kulkemisensa, kääntymisensä päähän, niin se välillä vähän vaikutti siihen, että seuraavalla kerralla se ei mennyt ihan täysin samaan, vaan se jalusta tavallaan antoi vähän löysää sille. No mutta anyway, kyllä niistä ihan hyviä tuli, ja just tämmöisellä niin maskaamisella ensin, ja sitten mä rupesin niitä pikkusen niin siirteleen ylös alas kuvia, että ne istui sitten varmasti aina niin seuraavaa. Jos se oli kääntynyt pikkusen aikaisemmin, ja jos se heilahti jotenkin, niin mä vaan synkkasin se heilahduksen molempiin kuviin, mitkä oli näkyvissä, niin toi kuitenkin pienessä huoneessa toi kääntymisen vauhti on aika nopea, niin minä ei silmä ehdi sitä oikein tajuamaan, että siinä vaihtuu, ja mä sain sen oikeastaan sitten loppupeleissä tosi hyvinkin tehtyä. Että mulla oli tässä semmonen idea, että niin kun jos mä jouduin siirtelemään noita ylös tai alas, niin ei ollut mitään väliä, vaikka tonne kuvan ala- tai yläreunaan jäi niin kun pikkusen niin kuin tavallaan toi kuva vajaaksi, että siellä näkyy mustaa välillä. Koska niin kuin idea oli, että kun tää on 4K-matskua, niin mä lopullisen version teen Full HD:nä, niin siinä kohtaa mä kroppaan sitä kuvaa sillä tavalla, että mä saan siihen vielä vähän kameraheiluntaa lisättyä. Ja välillä mä tosiaan rendailin tommosia ihan koko videon mittaisia pätkiä ulos, että mä pystyin tsekkailemaan, ja tässä mä nyt rupesin tekemään sitä full HD:tä. Näette kuinka pisteitä alkaa ilmestyä tonne, niin ne on niinku keyframeja. Että mä heiluttelin sitä kuvaa, kääntelin sitä, mutta sen lisäksi mä pistin tuolta After Effectsistä, niin se on täällä Wiggle-rama-toiminnolla, niin tämmöistä automaattista heiluntaa siihen. Ja sitten mitä ei aikaisemmin tullut mainittua, niin nämä tanssitytöt halusi mukaan tähän niin videolle. Totta kai piti sitten Petrin kohtaukseen saada tommosia tanssityttöjä keinuttelee vähän takamuksiaan siihen, ja se oli tosi hauska. Ja tytöt kävi myös yhdessä kuvaamassa niin keskenään ja lähetti vaan meille sit matskua, että Janne niille antoi semmoisena tanssiammattilaisena niin hyvät movesit, ja kyllähän tytöt sitten hoiti hyvää matskua. Tässä mä sitten teen Petri kohtaan, niin mä träkkäsin ton Petrin pään, että mä sain sinne tommosen vaaleen taustan. Ja niin kuin vähän joskus jotain tommosia räppivideoita nähnyt, niin tommosia efektejä niissä usein on. Sitten mä ajattelin, että siihen päälle joku tämmönen yksinkertainen aurinko. Mä tein 3D Studio Maxilla nopeasti, animoin tommosen auringon, ja sitten laitoin sen vaan menee tonne taustalle. En mä tiedä, huomaako sitä edes kukaan siinä kaiken muun sälän keskellä. Ja tietysti vähän pulloja tanssimaan siihen etualalle. Ja nämä on tosiaan tämmöisiä tosi nopeita niin kuin hetken mielijohteesta, että tähän sopisi joku tommonen, ja sitten vaan tekemään. Että aika vähän tässä niin kuin videossa suunniteltiin mitään, että se vaan niin kuin mentiin ja kuvattiin ja pidettiin hauskaa, ja sitten postissa meikäläinen miettii, että tähän voisi sopia tämmönen ja tämmönen. Joo, ja sitten päästäänkin tähän Costello-kohtaan, kun Costello soitti soolon tähän biisiin, niin totta kai siitä piti saada sitten kunnon raitaa, ja Kosti oli just silloin jossain matkalla ja sanoi kuvaavansa siellä matkalla videoita, ja Janne oli sillä lailla, että joo, okei, hyvä juttu. Sitten niistä tuli ihan hauskoja videoita, se on vähän tuonne erilainen tausta, niin se sopii hyvin, että se tuolla tulee kuvapuhelu ja sitten Kosti soittaa sen soolon siihen kuvapuhelun päälle.
sitten tuli noilta muilta poveren jätkiltä näitä videoita, ja ne oli hauskoja, mutta kyllä me naureskeltiin, että kyllä on hauskaa, että niinku jätkät lähtee mukaan tämmöiseen hauskanpitoon, ja kyllä no, kukaan ei varmaan koskaan epäile, etteivätkö he osaisi pitää hauskaa, mutta kyllä se näkyi tässä matskussa, että sieltä tuli kaikennäköistä sekoilua meille, ja sitten niitä ympättiin tuohon päälle sinne tänne, aina tuonne nurkkiin yleensä, ja träkkäilin tässä, että niin kuin se matsku istuisi mahdollisimman kivasti sinne taustalle. Ilman, että se liikaa pistää sieltä silmään, mutta että kuitenkin, että kun nämä on kuitenkin featuring jätkiä tässä, niin onhan se hyvä, että niitä näkyy siinä. Ja saatiin itse asiassa näistä aikaisemmista versioista, niin kuin Kostellon kanssa niitä katteltiin, ja niin kuin sieltä tuli palautetta, että laita vaan lisää niitä featuring äijiä, että ja kyllä se oli hyvä ajatus sitten, niin saatiin sinne eloon. Siellä ei oikeastaan sellaisia tyhjiä kohtia enää missään kohtaa olekaan. Että. Ja sitten tietysti tuo Juutinen logo tuonne seinälle. Ja sitten piti maskata Janne kävelee siihen logon eteen. Ja nämä maskaaminenhan on tunnetusti meikäläisen lempipuuhaa. Mutta sen takia mä sitä useampiin kohtauksiin laitoinkin tuonne ylemmäs, että sitä nyt ei ihan koko ajan tarvitse maskata sitä logoa sinne. Että. Ja tässä Petriä nyt vähän maskaillaan logon edestä pois. Ja keyframeja syntyy kovaa vauhtia tuonne aikajanalle. Ja sit vaan lisää tosiaan, tässä tulee näitä kuvia tonne. Ja Kostelo nautti vielä lisääkin sitten itseltään, kun teki, hän lauloi myös noita taustalauloja tuohon biisiin, niin niitä tuli sitten vielä taustalauluilla oleva kitarasoittoraita, jonka Kosti sitten kuvaili vielä myöhemmin ja lähetti meille. Ja sitten sieltä tuli tämmöistä jotain Popedan nallekarhumaskottia ja vaikka mitä, että kovasti siinä lopulta on raitaa taas päällekkäin videossa, jonka alkuperäinen idea oli, että se vaan kamera pyörii ja Janne on joka puolella. Mutta näin ne menee. Näin ne hommat aina menee, että ne kasvaa. Ja kasvaa tässä matkan varrella. Eikä se mitään. Toi on tosi hauskaa askartelua tämmönen, että iltaisin käy aina istumassa jonkun aikaa tekemässä ja sit tulee ideoita. Ja kun ei tässä oikeastaan mitään paineita tehdä, niin saa pitää ihan puhtaasti hauskaa. Ja hyvä biisihän toi on myös. Ja sitten oli vielä tietysti tää Juho Juntusen piirtämä kuva, jonka pohjalle mä tein noin lopputekstit tähän videoon ja pistin vielä pienen miksauksen sitä biisistäkin. No niin, valmista tuli. Kyllä siihen menikin tunteja ehkä jonkun verran enemmän kuin mitä sitä arvioi, mutta lopputuloksesta tuli aika lailla hauska. Hauska kyllä, mitä itse olen mieltä. Nyt tässä on sitten pari viikkoa aikaa ennen kuin se julkaistaan, joten nyt voi olla ihan rauhassa kuuntelematta tätä biisiä kertaakaan, koska kesällähän se soi joka paikassa, eiks niin? Kyllä. Mut hei, ei mitään, nautitaan kesästä, palataan taas tekemään jotain uusia projekteja. Hyvä, morjesta!